Eli Honka Pro Samuli Lappeenrannan teknillinen yliopisto ja siellä sähkömarkkinoiden professorina toimin tällä hetkellä. Tariffirakenne, tutkimus, siis jakeluverkot, tariffirakenteita, niitä on tutkittu tämän vuosikymmenen ajan, että tämä ei ole mikään ihan uusi juttu, että noissa shokkiohjelmissa, skemissä ja flexissä tätä samaa tutkimusta, ja 2011-2012 oli tämä energiateollisuudelle tehty tutkimus, ja siis useammassakin verkkoyhtiössä on tehty tällaisia diplomitöitä, että mitä jos tätä kehittäisi johonkin suuntaan tätä tariffia, ja ainakin parissa väitöskirjassa meillä Tampereella on tätä tarkasteltu. Mutta nyt on tämmöinen noin puolen vuoden projekti tai vähän reilu jakelutariffirakenteen kehitysmahdollisuudet ja vaikutukset, mitä Tampereen teknisen yliopiston kanssa yhteistyössä toteuttaa. ST-puoli on siinä rahoittajana. Tässä on tavoitteena nimenomaan katsoa sitä, että minkälaisia kehitysvaihtoehtoja on ja mitkä ne vaikutukset on eri osapuolille. Eli siinä tarkastellaan siis lähettäjän asiakkaista aina myyjät, verkkoyhtiöt, yhteiskunta. Ja yhtenä kohtana katsotaan myös sitä, että miten tämmöiseen, jos tämmöinen niin kuin osoittautuu tämmöinen uudenlainen tariffirakenne sosioekonomisti paremmaksi, siis yhteiskunnan kustannuksilta paremmaksi, niin miten siihen puolelle voisi siirtyä. Joo. Siis 27% oli tuo jakeluverkon osuus kokonaishinnasta, ja sitten siihen lisätään TSO-osuus, minkä jakeluverkko myöskin laskuttaa ja sopivasti alvia, niin siitä tulee se kolmas osa. Ja tuossa oli vaan laskelma siitä, että jos se, vaikka se olisi niin kuin, jollain tavoin kiinteä tuo jakeluverkko tariffi, niin siellä on 65% kuitenkin sitä energiaperusteista, että sen muuttaminen ei niin kuin vie kokonaan sitä ikään kuin sitä energiakäytön pienentämisen kannustetta pois. Sitten jos katsoo kustannuksia, niin siis verkkoyhtiön pääosin kustannuksethan riippuu pitkällä tähtäimellä tehotarpeista. Lyhyellä tähtäimellä ne on kiinteitä ja pitkällä tähtäimellä siitä, että minkälaisia, siis mitenkä paksua kaapelia ja minkä kokoisia muuntajia pitää laittaa. Investointi- ja rahoituskustannukset, pääomakustannukset on siis noin puolet. Tässä on yksi semmoinen keskimääräinen, miten verkkoyhtiön kustannukset menee. Sitten siellä on oikeastaan siis suoraan energiasta riippuvia on siirtoverkkomaksut ja häviöt, ja siirtoverkkomaksut tietysti riippuu taas siitä, että mikä on Fingridin hinnoittelutapa. Elikkä siis tämä energiaperusteinen hinta ei ole kovin hyvin kustannusvastaan. Niin se ei tosta vaan. Tuossa oli tämäkin taas oli muutaman vuoden takaa, mutta lähinnä minkä tyyppisiä on eri yhtiöiden tariffit, tuossa on siis 9 yhtiö, 138 tariffia, niin siellä aika paljon vaihtelee, että mikä tämä on tämä kiinteän osuus ja mikä on energiaosuus. Ja tämä on ikävä kyllä aika vanha kuva, mutta trendi on varmaan jatkunut aika lailla samanlaisena, että tuossa, että mikä on kiinteän kustannuksen osuus tariffista erityyppisillä kuluttajilla, siis siellä on kerrostalot ja ei sähkölämpötilat, talot ja näin poispäin. Sininen on siis vuonna 2000 ja punainen vuonna 2010, eli tuo kiinteäosuus on kasvanut ja todennäköisesti sama trendi on jatkunut myöskin tällä vuosikymmenellä. No sitten tuossa oli jotain taustaa ja tuossa on vähän lisää, että minkä takia tätä nyt siis ollaan pohtimassa ja on niin monessa hankkeessa tätä pohdittu, että jakelutariffin kehittämistä, eli se kustannusvastaavuus puuttuu, ei ole ohjausvaikutuksia, eli siellä on just näitä tämmöisiä, ei kannusta siihen, että pienennetään piikkiä verkosta, eli ei kannusta kapasiteetin tehokkaaseen käyttöön. Ja minä näytän tuosta pari kuvaa kanssa, että siellä on selkeätä intressiristiriittaa tuossa verkon ja markkinan välillä, että jos lähdetään markkinapohjaisesti kysyntäjoustoa tekemään, niin se on verkolle ongelma. Eli tavoitteena on se, että meillä on semmoinen järjestelmä, että siellä on se myyntihinta, jakelu, tariffi, verot, semmoista, että se kannustaa sitten kokonaisuudessaan siihen, että asiakkaan niin on kannattavinta ohjata kuormitusta ja tehdä semmoisia investointiratkaisuja. Ei saanut kysyä.
tietty. Mikä tuo intressiristiriita tulee? Se tulee tässä. Elikkä tässä on taas hirveästi informaatiota tässä kalvossa, tämä on siis Rautiaisen Antin väitöskirjasta. Mutta tässä on siis ihan käytännön verkkoalue, 7500 asiakasta ja 4500 jakelumuuntajaa. Ja siinä on katsottu jakelumuuntajien huipputehot verrattuna nimellistehoon. Eli tietysti mielellään, että 100% ei saisi ylittää, no huipputehot on siellä kovimmilla pakkasilla, jolloin se muuntajallisi jäähtyy vähän paremmin, niin se ei ole vaarallista vähän ylittyä. Eli tässä on niin originaali tilanne, siis todellinen tilanne verkossa, että siellä on noin puolet muuntajista, tai noin 50% kuormassa on keskimäärin muuntajat ja muutama on tuolla yli 100% kuormassa, mutta ei mitään semmoista hälyttävää. Jos lähdetään ohjaamaan sähkölämmityksiä sille, että siirretään lämmityksiä tuonne halvimpien spottituntien kohdalle, se tarkoittaa sitä, että kuormien väliset risteykset siellä vähenee, eli kuormat menee sinne pienemmän hinnan tunneille, niin joudutaan tuonne tilanteeseen, että siellä pahimmilla 250% kuormassa muuntajat, eli näitä muuntajakoneita jouduttaa siellä uusimaan. Eli se on niin se intressiristiriita, että jos siirretään, periaatteessa tosiaan se, että semmoinen risteily, mikä sen nykyisin luonnostaan, niin se vähenee, kun kaikki haluaa sinne pienemmän hinnan tunneille. Sitten jos tähän laittaa, eli tuolla originaali, tämä alkuperäinen E tarkoitti sitä tosiaan, että ohjataan näitä sähkölämmittäjiä spottihintojen perusteella, ja sitten E ja PT. PT tarkoittaa power tariff, eli täällä on erilaisia tariffeja ollut, missä on jollain tavoin tehokomponentti mukana, niin näissä huomataan, että tämä kuvio säilyy aika lailla samalla kuin tässä originaalissa, eli tämä pystytään välttämään tämä sillä, että siellä on se kannuste myöskin tähän tehohuippujen välttämiseen. Ja toi sama on nähtävissä myös tuossa on siis 9 johtolähtöä ja 2 päämuuntajaa, niin täällä keskiöiden johtolähtöissä tuolla on siis alkuperäiset huipputehot, ja sitten tuossa on, jos ruvetaan spottihinnalle ohjaamaan, ja sitten täällä on erilaisia tehotarifivariaatioita katsottu, niin tuossa huomattaisiin, että tuossa 7 lähdössä oli eniten täällä. Toista nyt ei näin ole selitteeksi lainkaan, mutta tämä kertoo, että kuinka paljon joustavia, eli käytännössä sähkölämmitysasiakkaita siellä milläkin johtolähöillä on. Täällä on eniten näitä, niin täällä on isoimmat muutokset havaittavissa 3.6-7.8 megawattia kasvaa huipputehot tuossa pohjassa ohjauksessa, ja noin pystytään välttämään. Eli tämä on oikeastaan se intressiristiriita, mikä siinä verkoja myynnin välillä helposti tulee. Ja se niin kuin taas sitten se, että niin kuin jos täällä esimerkiksi niin kuin asiakkaat ohjaa tuonne halvoille tunneille sähkön käyttöön, sieltä tulee pikkasen säästöä, mutta jos toisessa vaakkupissa on se, että pitää tehdä paljon verkostoinvestointeja, niin eihän sitä niin kuin kokonaistaloudesta ole sitten. Mä en ymmärrä tätä yhtään, varmaan on aina. Miksi se kun se sähkö on halpaa, niin silloinhan siellä todennäköisesti on myös niin kuin kysyntää vähemmän verkossa. Mutta sitten se kysyntä ohjautuu sinne. Siis lähtökohtaisesti ihan siellä on vähemmän. Siis tämä ongelma oikeastaan tulee just tämmöisessä niin kuin pientaloalueilla tai tämmöisillä alueilla, missä on paljon sähkölämmittäjiä, jotka käyttää, siis kotitalouthan käyttää sähköä enimmäkseen illalla, kun teollisuus ei käy niin paljon, eli se on lähtökohtaisesti halvempaa silloin. Ja sitten taas tuommoiselle alueelle niin kuin ikään kuin se alueen huipputehojen valmiiksi osuu todennäköisesti siihen, että sähkö on aika edullisella, eli ne illalle ja sitten sinne tulee lisää kuormaa vielä kuorma-ohjauksella sieltä. Mut miten toi tehotariffi korvaa sen korjaavan tilanteen? Mikä se on se megaoletusarvo? Tuossa on ollut se ajatus, että siellä niin asiakkaan sähkölämmitys tiettyjä niin kriteerejä, mitä on arvoa, että sitä voidaan ohjata, niin se ohjataan joko silleen, että se on sillä halvalla tunnilla. Tai siis se kaikissa tapauksissa on se lähtökohta, että ohjataan silleen, mikä asiakkaalle on niin pienemmän kustannuksen vaihtoehto. Eli siinä kohti, kun siellä on siirtomaksu, ei ole dynaaminen, eli se on saman verran senttiä per kilowattitunti koko aika, niin se ei vaikuta se sähkön käytön ajallinen
ajallinen ajoitus ei vaikuta siihen, että paljon siirtomaksu on, jolloin tuossa tapauksessa se on asiakkaalle edullisinta ohjata sitten joo, sinne. Joo. Ja sitten taas jos on toi tehotariffi tuossa tapauksessa, tietysti asiakkaiden huipputehot kasvaa sitten, koska sitä ohjataan sinne, missä muutenkin on kuormitusta, jolloin sitten tehotariffissa se löysi sitten asiakastakin. Eli asiakkaan kannattavampaa sitten tehdä silleen, että se huipputeho ei kasva. Elikkä pikkasen ohjata osakuorma sinne halvoille tunneille, mutta ei niin paljon kuin tuossa tapauksessa. Tarkoitat, että se asiakkaan huipputeho kasvaa, kun se tekee, yrittää käyttää mahdollisimman paljon siellä halvoilla tunneilla, niin yrittää liikaa maksimoida sitä. Joo, nimenomaan. Tarkoittaa olla vähän tasaisempi käytökseltään. Joo. Aivan. Okay. Et se on niinku lähtökohta ollut näissä kaikissa analyyseissa, että mikä on niinku asiakkaalle se kannattavin erilaista tariffivaihtoehtoa. Niin silloin ei kannata kaikkea viedä sinne halvoille tunneille. Joo. Siis automaatio tekee itsenäisesti, mutta tässä on katsottu pelkästään, että se on sähkölämmitys on aina, mitä ohjataan siellä. Että niin kuin ei mitään muita kuormia ei ole huomioitu, koska se on se helpoin ja todennäköisin ohjattava siellä, ja sitä ohjataan aika paljon. Eli onko se niin, että 7500, niin kaikki ei ole sähkölämmittäjiä? Kaikki ei ole sähkölämmittäjiä, osa ainoastaan. Koska tämähän on niin kuin just vaan joku case-tapaus ihan oikeasta elämästä. Joo, tämä on ihan oikeaa aluetta, ja oikeastaan tuossa näkyy se tuossa näkyy oikeastaan se, että siellä on niinku eri johtolähdöllä vähän erilainen tuo vaikutus, koska tuossa johtolähdöllä on eniten sähkölämmitysasiakkaita, ja sitten siellä taisi olla joku johtolähtö, jossa taas sitten vaikutus oli hyvin minimaalinen, missä on paljon vähemmän sitten sähköä. Mutta eikö tämä yhdellä tapaa tämän asian voi nähdä myös niin päin, että nythän sähkön hintahan määräytyy per Suomi, mutta tässähän niin kun katsotaan aina, se oikeasti konkretisoituu johonkin muuntajaan. Mm. Ja sehän tavallaan siinä tulee se niin kun ristiriita, että oikeasti sitä haluttaisiin säätää sillä Suomi-tasolla sitä kulutusta, mutta sitten kun se toteutuu yhdelle muuntopiirille, niin se tuottaa se ongelma. Niin siitä tulee just nimenomaan se koko järjestelmä ja paikallisen optimin välinen ristiriita. Siis lähtökohta oikeastaan pitäisi olla se, tai onkin se, että markkina mahdollistaa, siis verkko mahdollistaa markkina, eli verkko on niin kuin markkinapaikka. Ja verkon pitäisi niin kuin lähtökohtaisesti mahdollistaa kaikki niin kuin markkinatoimenpiteet, mutta ei välttämättä hinnalla millä hyvänsä, että sitten jos huomattaa se, että se onkin niin kuin paljon kalliimpaa tuplata se muuntajakapasiteetti, kuin se että pikkasen niin kuin ohjataan myöskin sitä verkon näkökulmasta. Eikö se nyt on kuitenkin näin, että sähkölaitto, sähkömyyjä, että käyttää sitten tämä mahdollisuutta ohjaukseen, eikä sitten itse kuluttaja. Voi olla se mahdollisuus, se teoreettinen myöskin kuluttajalle. Mutta yleensähän se tapahtuu sähkölaitoksen puolesta. Onko tässä nyt ristiriidassa sähkölaitoksen ja verkkojen kanssa? Joo, siis periaatteessa. Siis sähkölaitossa aikaisemmin oli se, mikä sisälti verkon ja tuotannon ja myynnin ja kaiken, mutta nyt kun nämä on eriytetty, niin siinä on periaatteessa se sähkön myyjä ja sähköverkkoyhtiö, niin niiden välillähän tässä tulee tämä ristiriita. Mutta jos siirrytään vähän eteenpäin, niin skippaan tuonne. Tuossa oli reunaehtoja, nimenomaan se, mitä me sanoin, että verkon pitää olla markkinapaikka sähkömarkkinalle, mutta sitten pitää kuitenkin huomioida se, että miten päästään kokonaiskustannusminimointiin, eli ei niin kuin hinnalla millä hyvänsä. Sitten reunaehtona on se, että mikä tulee sähkömarkkinalaissa, ihan siinä on hinnoittelu tulee kohtuullista ja kustannusvastaavaa, eli ensinnäkin se pitäisi olla aiheuttamisperiaatteen mukaan, no sitä se ei oikein ole. Kohtuulliset tai valvottaa säätelemään liikevaihtoa, eli verkkoyhtiöt on monopoliasemassa, liikevaihtoa säädellään, eli periaatteessa se, että verkkoyhtiöt saa vapaasti valita sen, että mikä se hinnoittelumalli on, onko se teho- vai energiapohjainen vai kiinteä, mutta se, että niinku se, sille liikevaihdolle on käytännössä asettu katto, että sitä ei pysty, niinku tuottoa ei pysty lisäämään sillä, että hintoja muutetaan. Että tietenkin sitten taas verkkoyhtiön näkökulmasta, niin se, että minkä takia verkkoyhtiöt esimerkiksi menee enemmän kiinteeseen hinnoitteluun, niin se on helpompaa sitten taas, että se on vähän ennustettavampaa energian käytön muuttuessa, niin siitä tulee vähän haastavampaa. Eli siis tämä sulakekokoon tai perusmaksujen korotuksen, niin se on siis kiinteä maksu?
Ja sitten se tehoperusteinen on kai se. Joo, periaatteessa okay. Joo. Minä näytin kohta kalvon siitä, että minkälaisia tässä on. Ota vähän kanssa tämä edellinen kalvo, mitä sinä näytit näitä reunaehtoja, niin tämä tarkoittaa nyt sitä, että siis, niin kuin nykylainsäädäntöä ei haluttaisi muuttaa siis tässä sähkömarkkinalaikia tai sitä mittausasetusta. Tarkoittaako tuo sitä vai siis tämän hankkeen? Siis ei olla siis muuttamassa sähkömarkkinalakia eikä mitään tämmöistä. Toki katsotaan se, että jos siellä on semmoisia, mitkä estää niin kuin semmoisen järkevän asian, niin totta kai ne otetaan esille, mutta siis se sähkömarkkinalain kohtuullisuuspykälät, nämä pidetään ilman muuta. Niin, nämä reunaehdot, niin nämä hyvin pitkälti suoraan direktiivi. Ne on niin kuin EU-tasoisia määräyksiä. Joo, siis EU-direktiivistä tulee ja sitten sähkömarkkinalaista. Eli tuossa nyt on toi näköjään vähän hukaan toi 14, mutta tuossa on noin, mitkä meillä on lähtökohdaksi otettu, niin kuin, minkälaisia erilaisia tariffirakenteita tässä voitaisiin tarkastella. Ja kiinteä vuosimaksutuotanto käytännössä unohdettu, mutta kiinteä perusmaksu ja kulutusmaksu ja sulakeporrastettu perusmaksu ja kulutusmaksu, eli siellä on se euroa per kuukausi ja senttiä per kilowattitunti, nämähän on elikkä on käytössä. Nytte. Ja ne mitä tänne katsotaan niin kuin lisää, niin täällä on periaatteessa kolme eri tyyppiä. Eli tämmöinen tehorajatariffi, eli niin sanottu kaistahinnoittelu. Mietitään kohta pari esimerkkiä siitä. Porrastariffi ja pienasiakkaan tehotariffi, niin nämä on oikeastaan ne, mitä tähän nyt on tuotu sitten lisää. Näitä verrataan tähän nykyisiin tariffimalleihin. Mitä tarkoittaa tämä kaista hinnoittelu tai niin sanottu tehorajatariffi, eli siellä on tietty tilausteho. Se ei ole siis se sulaketeho, vaan se voi olla jotain muuta. Sanotaan vaikka se voi olla 5 kilowattia, 8 kilowattia. Siellä voi olla esimerkiksi 3 kilowattin välein tällaiset portaat. Asiakas joko tilaa tietyn tehon tai sitten todennäköisesti se on silläkin, että se tarjotaan asiakkaalle, että viime vuonna se huipputeho oli 11 kilowattia, että tuossa olisi tuommoinen 12 kilowattin porras. Ja sen perusteella menee sitten euro per kuukausi laskutus. Voi olla vuotuinen, eli perustuu koko vuodelle samaa kaista, tai sitten siinä voi olla kuukausi tai kausi hinnoittelu, että esimerkiksi kesäajalle olisi yksi tehokaista varattu ja talviajalle toinen. Eli vähän sama ajatus niin kuin laajakaista liittyy. Ja sitten tietysti se, että siellä pitää niin kuin jonkunnäköinen prosessi siihen sovittu, että jos siellä nyt se tilausteho ylitetään, niin minkälainen seuraus siitä, että nousee seuraavaan teho porottaa sen taas silleen. Mutta semmoisia niin yksityiskohtia taas, että mitkä nämä, niin nämä tehoportaat esimerkiksi on, niin niitä sitten. Onko tämä reaaliaikaista tehoa vai? Se on siis tuntikesken teho on käytännössä näissä kaikissa johtuen siitä, että sitä mitataan, että se on yksi se tarkin, mitä on saatavissa. Eli se ei ole mikään suuri ongelma pitää se tunnin keskiteho niin siis se on rajattuna tai haluttuna. Joo, ja periaatteessa tietysti jotain automaatiota tarvii, mutta just se, että se niin kuin kannustaisi siihen, että esimerkiksi se, että se lämpöpumppua miettäisi, että hetkinen, että jos tuo vähän fiksummin niin kuin mitoitetaan tai ohjataan vähän fiksummin, niin päästään alempaa tehokaista ja saadaan huomattavasti halvemmaksi. Ajataankin vain 20 minuuttia sitä täydellä teholla sitä per tunti. Niin. Tämä voi johtaa siihen, että hyvin äkkiä mennään siihen 15 minuutin mittausjaksoon, tai pitää vielä lyhyempi. Menossa. Mutta tämä on yksi sitten. Toinen oli tämä porrastariffi, mikä on pikkasen erityyppinen ja jotenkin tuolla vähän haastavampi, mutta siis periaate olisi tässä se, että niin kun hinta onkin ohjautuu siirretty energialle senttiä per kilowattitunti edelleen, mutta se, että siellä on niin kuin kaksi eri porrasta. Vähän samalla tavalla kuin nyt on aika perustele, että siellä on yöllä halvempi ja päivällä kalliimpi senttiä per kilowattitunti, niin tässä on samalla tavalla, siellä olisi kaksi eri tehohintaa ja energiahintaa, mutta se perustuu siihen, että jos siellä on korkeampi teho, niin siellä maksat enemmän sitä energiasta. Käydät alemmalle teholle, niin siellä saat halvempi. Joo. Tämä oli niin, mikä olisi sitten taas sen pientuotannon kannalta, niin olisi. Tämä saattaisi olla. Tämä malli ei veisi sitä
tota, kokonaan sitä siirtohintaetua. Koska myös tavallaan, että siltä osin sitä pohjakuormaa pystyy tuottamaan sillä omalla itse tuotulla aurinkosähköllä, niin edelleen alennut. Mutta silloin tulee piikki, niin kun se oikein just menisikin, niin silloin joutuu maksaa siitä silloin. Tätä niin kuin... Niin kauan kun periaatteessa pysyy niin tehoraja alla, niin silloin niin kuin, sanotaan vaikka, ei valitettavasti ole tässä, ei ole vielä totta, niin pitkällä analyysi, että olisi semmoisia niin selkeitä laskelmia, mutta totta, sanotaan vaikka, että jos olet alle 5 kW, niin sitten se on 3 senttiä, ja jos olet yli 5 kW, niin sitten on vaikka 7 senttiä tai jotain tämmöistä. Siis se periaate kuitenkin se. Siirtomaksun hinta. Että nämä kaikki on silleen, että näissä katsotaan vain siirtomaksua. Että sitten niin tietysti verot ja myynti on sitten ihan erikseen. Okei, mutta siis tämä olisi edelleenkin kokonaan edelleenkin se kulutuspohjainen. Siis senttiä per kilo. Joo, kyllä. Joo. Nimenomaan joo. Okay. Mutta siis porrasta, niin, teho porrasta. Niin, että jos niin kuin tehon suhteen tulee joku piikki, että sitten nimenomaan siitä joutuisi maksamaan. Niin periaatteessa. Että tavallaan, että se senttiä per kilowattitunti olisi johonkin tiettyyn tehorajaan asti. Ja sitten on niin kuin isompi se senttiä per kilowattitunti sen tehorajan jälkeen. Niin, ja sitten vielä, jos se menee samalla kuin USAssa menee, niin sehän menee ilmeisesti sillä tavalla, että sen jälkeen kun sä oot kerran ylittänyt sen piikin, niin sitten se on hyvän aikaa niin kuin se kalliimpi taksa päällä. Tässä on että se on vaan siellä sen jälkeen, kun se on ylittänyt, mutta se että tässä voisi olla, tässä on niin kuin perustapaus on se, että täällä olisi niin kuin kaksi porrasta, mutta sitten siellä voisi olla kolmas porras, mikä olisi tämmöinen niin sanottu critical peak pricing, että olisi muutaman kerran vuodessa, kun on semmoinen, että nyt pitäisi niin kuin teho ei laskee, niin sieltä sanotaan, että nyt on tilanne, että sinne tulee kolme porrasta. Miltä tämä sinusta kuulostaa tämä malli? No, tämä on silleenkin, niin kuin, sanotaanko näin, että ihan ensimmäisten ajatusten ja tämmöisten tutkimusten perusteella, niin oikeastaan näistä niin kuin tämä tehoraja ja tämä pienasiakkaan tehotariffi on selkeä, että tämä porrastariffi on tuntunut olevan semmoinen, että tämä on vähän niin kuin, ehkä haastavampi ymmärtää. Mutta vaikutusanalyysiä ei valitettavasti vielä ole tuosta, että mitä se tarkoittaa sitten eri. Mä luulen melkein ymmärtävää, niin se tarkoittaa, että se ei ole kovin haastavaa. Miksi se pitää olla paras, mutta jos suoraan jotain lineaarinen? No sehän voisi periaatteessa oikeastaan semmoinen suoraviivainen lineaarinen on sitten tämä pienasiakkaan tehotari. Joo. Eli tämä on sitten taas niin kuin periaatteessa tämmöinenhän on isommille asiakkaille tämmöinen on käytössäkin nykyisin, että maksetaan niin kuin siitä tehosta, huipputehosta tietty hinta, se voi olla kuukauden tai joku kauden tai vuoden perusteella. Siis yleensä, että siellä on kuukauden huipputeho, sen perusteella määräytyy ja on annettu euroa per kilowatti hinta, eli sen perusteella määräytyy tehomaksu, siellä on tietty perusmaksu euroa per kuukaudessa ja sitten siellä on tietty energiamaksu sen per kilowatti. Tämmöinen esimerkiksi Ruotsissa jossain verkkoyhtiössä käytössä, että siellä niin kuin katsotaan se teho määräytyy, se oli niin kuin arkipäivien huipputehojen perusteella ja katsotaan kolme korkeinta huipputehoa kuukaudessa ja sen perusteella määräytyy aina se kuukauden tehomaksu. Ja tämähän tarkoittaa sitä, niin kuin tuossa on, että tuolla ei oikein näy tuo, mutta täällä on kuukaudet siis täällä, eli täällä olisi tietysti talvella kalliimpaa ja sitten kesällä halvempaa. Ja tämmöisessä tilanteessa, niin kyllähän siellä kesällä, niin kuin kesällä myöskin, jos mietitään oman tuotannon vaikutuksia, niin kyllähän kesällä voi myöskin vaikuttaa tuohon huipputehoon tai todennäköisesti vaikuttaa jotain, että siitä saisi myöskin tässä jotain hyötyä omasta tuotannosta. Niin, siinä saisi ehkä nämä, siis semmoiset toimistorakennukset ja kaupan alan toimijat, jolloin jäähdytys. Niin joo, jäähdytystä alkaa olla ihan niin omakotitaloissa. Niin no, se on aika paljon. Miten se Suomessakin on kuitenkin niin kuin ihan merkittävä tämä nyt tehokomponentti näillä isoilla kuluttajilla, että se, niin kuin, se on vähän niin kuin sulakemaksun muodossa. Joo, siis se on periaatteessa tämän tyyppinen just, että siellä on Mutta siis nythän on kuitenkin todellisuudessa sellainen tilanne, että
pienasiakkaalle, anteeksi, Jorakka, niin ei ole hirveän kannattavaa siis toi pientuotanto tällä hetkelläkään. Mm. Mutta siis miten tämä muuttaisi nämä niin kuin... tää, siis kunnat ja yritykset, jotka on nyt siis tämän tuen piirissä, ja joissa nyt eniten siis se homma niin kuin, kasvaa samasta syystä, niin miten se niille menisi tämä tehotariffi? En osaa ihan varmaksi sanoa, että mikä ero siinä on. Tietysti jos on kovin iso kuluttaja, niin se maksaa tehotariffin mukaan yrittäjä. Olisi kiinnostavaa, että tämä oikeastaan se, mitä me on näissä analyyseissä rajattu, niin 63 amperia, eli periaatteessa pienkuluttajat on vaan näissä pohdinnassa mukana just sen takia, koska tämmöinen tehotariffi sitten on isommilla yleensä jo käytössä jo tällä hetkellä. Niin, koska tämä on se mun kysymys, olisi just se, että mikä tässä on tavallaan just se, tänne tutkimuksen. Joo, siis nimenomaan pieniä asioita. Pelkästään nämä, okei. Niin tämä on... Välikin, tarkoittaako nyt, jos siis keskon, ostoskeskon laittaa aurinkopaneelit, niin ne nyt maksaa itse asiassa tämän systeemin mukaisesti jo tällä hetkellä tehomaksaa. Maksaa. Joo. Joo, se kun me puhutaan, että nämä ei maksa siirtomaksuja, niin se on, ei pidä paikkaa. Kaikki maksaa siirtomaksun, mutta... Niin, mutta sitä, että ne välttäisi siirtomaksun siitä aurinkomaksua. Elikkä ne ei nytkään. Ne maksaa siirtomaksun, mutta niillä on myös tehomaksu. Siis täällä, niin, mutta ne säästää myös tässä tehomaksussa, niin. Koska niiden huippukuorma pienenee. Elikkä täällä on, jos katsotaan niin, tehotariffia, niin siellä on nämä kaikki komponentit. Siellä on euro per kilowattisenttiä per kilowattituntia, euro per kuukausi. Elikkä nämä kaksi komponenttia on, mitkä vaikuttaa niille. Eli täällä on myöskin tämä energiaosuus, mutta se on tietysti pienempi kuin tässä. Ja yllättävän pieni välillä, kun on laskenut kannattavuutta sellaiselle, jolla on iso sähkönkulutus, niin kovin suurta vaikutusta ei ole sitten tällä siirtomaksun välttämisellä ollut. Niin, mutta silloin puhutaan isosta asiakkaasta. Mutta niin. Se, mitä mä mielisin, sä aikaisemminkin sinua jo siihen äskeiseen kuvaan, missä oli ne käppyrät, itse ottaa oikein suuntaan. Tuo. Joo. Olisi kiva nähdä tämä oikeanpuolimmainen käppyrä, missä olisi tämä kuukausimalli, että jos siihen vedettäisiin suora viiva siihen kohtaan, mikä on nykytilanne, jos niin kun kustannukset ajatellaan, että ne on vakio per kuukausi, niin missä kohtaa se nykyisellään menisi se viiva? En osaa suoraan sanoa, siis tämä on hyvin tämmöinen esimerkitolonen. Joo, mutta jos ajatellaan tätä mallia... Sanotaan näin, että se varmasti tulee niin kuin sen tapainen kuvaus ja piirrettyä jo tässä esityksessä, mutta että niin se mikä se ero on. Kiinnostavaa, koska periaatteessa aurinkosähkön puolesta kun puhuu, ja aurinkosähkön tuotto osuu just mikä tuossa on alimmillaan, niin todennäköisesti siinä just käy niin, että se aurinkosähkön kannattavuus heikkenee. Niin siis tämä on oikeastaan niin suoraan piirretty sen mukaan, että mikä on asiakkaan huipputeko. Eli minulla on tuossa yksi kuva myös. Eikä jos tuossa ottaisiin keskiarvoja ja vetäisiin siihen viivan, niin olisi aika viikko. Tuossa on yksi esimerkki asiakas. Punaisella menee tehot, eli tämä menisi just sen mukaan, että pitää ottaa. Joo. Mikä niin huipputeho, minä palaan tuohon kuvaan vähän myöhemmin sitten. Informaatiot. Joo. Mikäs toi kynnysteho vielä tuohon tuollainen? Niin, eli tässä oli oikeastaan se, mistä Karolina sanoi, että tässä on yksi tämmöinen niin erikoistapaus ajatus, että siinä olisikin niin tietty kynnysteho, sanotaan vaikka 5 kilowattia, ja se periaatteessa sisältyisi tuohon perusmaksuun, että tämä olisi tämmöinen pienasiakkaan tehotariffi kynnysteholla, jossa on erikoistapaus tästä. Ja johtuen siis siitä, että jos ajatellaan niin jotain kerrostaloasiakasta, niin jolla ei ole etenkään sautaa, niin eihän se oikeastaan mitään pysty tekemään sille, että mikä se teho on, niin se olisi niin helpoin tapa oikeastaan semmoinen, että sille niin todetaan, että Millä termillä sitä nyt sanonkaan, että ilmaisosuus on vähän huono sana, koska ei sitä ilmaiseksi saa, mutta periaatteessa se perusmaksu sisältää tietyn teho. Eli tämä koskisi tavallaan tämä tehotariffi tulisi vain niille, jotka kustaa enemmän. Niin, jos se olisi tämmöinen niin kynnysteholla oleva ja niille, jotka myöskin pystyy sitten vaikuttamaan siihen, että sehän siinä kuitenkin on se lähtökohta, että tarkoitus olisi niin kuin just päivä pitkä saa siellä laskettua. Tämä voisi vaikuttaa järkevältä sikäli, että miljoona ihmistä asuu kerrostaloissa, niin ne sähkölaskuja ei kannata mennä ronkkimaan. Niin, mutta eikö se nyt kuitenkin, että se
Ja, mutta sillä onkin, jos se olisi kiinteä hinta se, sille siirrolle. Se oli se idea. Muuttuisi se karpaus. Mutta muuttuisi kiinteäksi. Siitä. Tuo kynnysmaksu, että se olisi kiinteä koko se. Niin se, kyllä. Niin se olisi periaatteessa just näin, että se olisi niin tietty tota, euroa per kuukaudessa perusmaksu, jos sisältäisi niin kuin, ikään kuin tietyn tota, teho käytön. Eli tämä on, ei ole se, mistä mä puhuin. Koska sinä tarkoitin niin se, sitä, niin, että, oli, joo, että joo, sorry. Olisi tietty tehoraja niin, päinvastoin, että se olisi se energiakulutusperusteinen. Joo. Sitten jos menee yli jonkun, niin sitten siihen tulisi kuitenkin tota, ei minkäännäköistä niin kiinteitä, vaan niin, nimenomaan niin, sen, sitten tulisi, että joutuisi maksamaan erikseen nimenomaan niistä piikeistä. Niin, eli periaatteessa siinä on se ajatus, että kun nyt siellä isommat kuluttajat on tuossa tota, tehotariffissa, niin se raja periaatteessa pienentyisi sitten. Että sitten sinne niin kuin, ikään kuin nyt kun sanotaan, että se kauppakeskus on siellä tehotariffissa, niin sen jälkeen se, myöskin sähkölämmittäjä on siellä tehotariffissa, että kerrostalon asiakas. Mutta ei ne. Joo. Mutta eikö siis, mä nyt vielä kohtaa kerrostalon, että eikö se voisi olla niin, että hänellä on perusmaksu, hänelle ei ole tähän tehomaksu, mutta hän olisi edelleen myös energia. Joo, voisi olla, todennäköisesti olisi. Niin, tätä mä sain jotain, ei se siirto enisi. Tavallaan pysyvä nykymä olisi, että tämä tulisi vain. Mutta se energiamaksun tota, suuruus on pienee sitten siinä. Kun sinne tuodaan se, tota, se tota, tämä no joo, tietysti semmoisilla asiakkailla sitä on vähän vaikea sanoa, mutta yleisesti ottaen tässä tämä energiamaksu on tässä tietysti pienen. Koska se tulee sitten tehomaksu. Niin, niin joo, mutta jos... Mutta niillä pienillä asiakkailla, niin sehän saattaisi sieltä niin. Ottaa. Ei, jos niillä ei ole sitä tehomaksua, niin silloin ei. Joo. Ja tuossa oli tuosta vielä tästä projektista, joka on se hassussa järjestyksenä. Periaatteessa se, että millä tavoin tämä hommaa tehdään, niin katsotaan ensin, miten saadaan tällekin aiheuttamisperiaatteen mukaisesti muodostettua tariffit, joissa on jollain tavoin tuo teho huomioitu. Meillä on muutama esimerkkialue, mihin aika erityyppisiä alueita ihan käytännön jakeluverkkoja, että mihin nämä tariffit muodostaa. Ja sitten katsotaan se niin lähtien, mitä se asiakkaalle on vaikutus, miten se asiakas lähtisi käyttäytymään, mitä se kannattaa tehdä ja miten se vaikuttaa sitten muille toimijoille. Ja sitten tietysti katsotaan hyvin paljon sitä, että mitä nämä ohjausvaikutukset, kustannusvaikutukset on erilaisia resursseja, siis kysynnän jousta hajautta tuonne energiavarastojen näkökulmasta. Sitten määritetään tuo siirtymäreitti tuohon uuden tyyppiseen tariffirakenteeseen. Ja tuossa on oikeastaan miettinyt lähinnä, että näin ihan ulkoa kaikkia lukemaan tässä, mutta eri näkökulmia, mitä jos katsotaan asiakasverkkoyhtiö, myyjä, hajautta, hyvin. Yhteiskunta, eli periaatteessa katsotaan kaikkien näkökulmista, että mitä se vaikuttaisi eri toimijoille tämä tariffimuutos. Ja sitten on tietyt kriteerit, niin yleiset kriteerit oikeastaan tariffien määrittäminen, vastaavuus, neutraalius, ohjattavuus, toteuttavuus, yhteensopivuus ja ymmärrettävyys, eli näitä vastaan sitten peilataan. Eli oikeastaan tehdään niin tällaista, tarkastellaan yleisesti niin kuin tällaisten kriteerien valossa, että mitä nämä tariffit tarkoittaisi, ja sitten ihan numerisia simulaatioita, että mitä sitä tarkoittaa eri asiat. Tuohon ymmärrettävyyteen siis on joka tapauksessa niin kompleksisia juttuja, mistä yleensä tuonne määrittää, että miten sitten lopuksi kuluttajat niin kun nousee sinne kapinaan vai ei, niin se, että miten nämä asiat niin kun että ymmärtää sen päälle, niin se määrittää sitten tosi paljon, miten ne massat reagoivat, mitä ne sanoo. Niin, ja siinähän on se haaste, koska niin kun valtaosa asiakkaista ei vieläkään esimerkiksi sitä tiedä, että sähkön myynnin voi kilpailla. Niin, aivan. Totta, että siellä on niin erikseen niin. Tämä myynti. Ja 80% ei tiedä, että verkkoa voi myydä sähköä. Niin. Että niin kuin se, joo. Kyllä se on kaikki jo joskus ollut sit niin, että 50 vuotta sittenhan oli syntyi sitten näitä paikalliset, sitten kunnalliset sähkölaitokset ja Ivo oli kovalla kädellä sitten asettamassa hulkutehot.
Ja reaktio oli, että jokaisen pienen sitten altaan, että näillä tulva-altaisin pantin, että mylly sinne, että pystytään huipputehon leikkaamaan, koska se on niin raskas maailma. Ja niin pitkän, että ne joutuivat tekemään seuraavat sopimukset eteenpäin. Uuden, eli kerran ylitettyyn, että tehdään lapsille tehdään. Onko teille otettu huomioon, että siellä on, miten ne reaktio on ollut? Se, sanotaan, että historia on tiedossa silläkin, että tota, siis tämmöinen järjestelmä on ollut ja hyvin toimivat tota, ohjausjärjestelmät silläkin, että siellä on niin huipputeho rajoitettua asiakkaalta ja siellä on ollut semmoinen nimenomaan Ivon hinnoittelu semmoinen, että se on kyllä kannustanut siihen, että huipputehoja on kannattu leikata. Joo. Tuosta tota, voisin näyttää vielä, no tämä on hirveän monimutkainen kuva, mutta oikeastaan sitä vaan niin kuin kuvasta, että jos katsotaan, että mitkä ne on ne asiakkaalla kannusteet, jos olettaa, että asiakas käyttää rationaalisesti, eli toisin sanoen, että asiakkaan on joku näköinen automaattio, mikä se rationaalisesti käyttäytyy, niin siellä on niin kuin verkkotariffit, myyjän tariffit ja mahdollisesti tämä joustohinnoittelu, mitkä kaikki vaikuttaa, että tämä ei ole tota aina. Oikeastaan, niin kuin, no oikeastaan tuon kuvan voisin tuosta ensin näyttää, että tota, mitä on laskelmia ja jatkossa enemmän, niin se mikä tuossa on aika mielenkiintoista, kun nyt on tota, siis akkujen hinnat tippunut tosi paljon, nyt on toi Tesla tullut taas se uusi paketti, niin tota, se, että täällä olisi monin paikkoin kannattava hankkia tota, kotitalousakku ja käyttää sitä silläkin, ja siis tuossa on 5 kilowattitunnin akku esimerkki asiakkaalla, siis punaista tota, noi alkuperäinen huippukuorma ja sitten katsottu, että miten paljon saisi kuukauden huippua leikattua tuolla 5 kilowattitunnin akuun, niin tuolla saadaan pari kilowattia pois niin kuin per kuukausi, eli sen perään, kun tuolla kilowatilla on joku hinta, niin se olisi niin kuin oikeastaan kannattavaa ihan nykyhintallakin se Tesla-akku. Tällaista tota, tehotariffia vasten. Ja sitten sitä samaa akkua voisi kesän aikaa käyttää siinä. Miten se, että paljon se kannattavuus on niissä laskelmissa? Siis se riippuu ihan tota, tapauskohtaisesti asiakkaan kuormituskäyrästä tietysti ja mikä se on se hinnoittelu. Minulla ei tässä kohti nyt ole tarkkoja laskelmia, mutta on semmoisia, että päästään niin kuin alle 10 vuoden takaisin maksuaikaan. Eli silloin se on niin kuin ihan ja ottaen huomioon, että sitä käytössä ainoastaan on huipuleikkauksessa. Sitten jos sitä samaa akkua käyttää kesällä siihen, että siellä pistää ottaa omaa tuotantoa siihen ja käyttää se illalla, niin tähän parhaaseen. Elikkä tota, oikeastaan niin jos tämmöinen kannuste on, niin sinne kannattaisi hankkia se akku plus paneelipaketti. Mutta tuossa tota, oli toinen kuva vielä tota, noista, tässä on tota, yhden esimerkki alueelta, on siis X, että on aina yksittäisiä asiakkaita, niin siellä on asiakkaiden tota, vuotuinen huipputeho, Y-akselilla ja X-akselilla vuotuinen energian kulutus, että jos katsotaan, että, tota, että nyt on tota, siis kustannukset järjestelmällä, niin nehän on pitkälti tehosta johtuvia ja siirtomaksu nykyisillä tariffeilla ottaa se energiasta johtuva, niin tuossa on tota, keskiarvo, niin periaatteessa nämä asiakkaat täällä maksaa tällä hetkellä huomattavasti enemmän, mitä niiden kustannusvaikutus on. On verkolla ja täällä on puolestaan päinvastoin, että nyt jos siirrytään siihen, että hinta muuttuu enemmän tehopohjaiseksi, niin tota, täällä on ikään kuin ne voitteet, että täällä on sitten ne häviäjätys. Ihan tuohon niin yleisesti ottaen, mä oon yllättynyt, miten helppo tämä juttu jotenkin tuntuu olevan loppupeleissä. Tota, mä näkisin niin, että kun isot pelaajat niin kun sopii keskenään, tuottajat ja kuluttajat, niin siellä on semmoinen valtatasapaino aika hyvin tasapainossa ja on päässyt sopimukseen aikoinaan tämmöisestä tehopohjaisesta tota, hinnoittelumallista. Tuntuu, niin kun, että se varmaan on niin kun reilu, niin miksipä ei sitten vedä sitä systeemiä tänne lähemmäs pientuottajia ja asiaa ratkaistu. Tällainen käytössä on hirveän helppo myydä. Mutta sitten tavallaan se valtaa se, että on isot pojat ja yksittäiset kuluttajat, niin kukaan ei yleensä pidä kuluttajan puolta ja se voittaa. Tähän asti se peli on nimenomaan mennyt sillä systeemillä. Että siinä mielessä mä kopioisin niin kuin sieltä isojen poikien pelikentältä nämä säännöt.
Joo, siis kyllä sillekin on, että siinä on niin kuin tavoitteena ollut se, että siellä missä on paljon tehoja, niin siihen pistetään kannustetta, että niitä kannattaa järkevästi ohjata. Ja se kannuste on sitten jo hyvin otettu käyttöön, että nyt on se ikään kuin seuraava askel sitten. Että tämä on pienempää koko luokkaa. Niin.